Se oli kyllä käsittämätön. Aina pistää päälle ja nyt se kuvaa ja katso, ei oo kuvannu yhtään mitään. Ei, vaan siinä alakunäytössä. Ei ja yhtään mitään. Miten sä tämän teet? Sulla on tullut jostakin ruokavirastosta joku ja sä satut olemaan siellä Erkin kanssa tuun päisään tuossa teltan kulmalla. Sä katsotaan grilliä pian. Tavallaan! Tavallaan! 38 Hz ja 141.75. Joo, melkein 142. 69. Kokeile tiputtaa bänkärin ikkunaa auki. Ei nouse. Siinä se pysyy omassa, 104269. Joo. Mitä helvetin kokaiinia tässä on? Kokaiinia. Eteenpäin, onko oravia tulossa tien? Nouse seis. Tuleeko oraava eteen? Panna tyyttiä sille. Ei kannata laittaa tuossa pois. Kyllä voi ajaa, se on paljon.
mitään työvoimaa. Ja pihdit sillä oli, niin niillä se... Joo, 105.2.21. 38 hertsiä. Joo, joo. Yksi, kaksi, kolme.